He olivat niitä, jotka avasivat rintansa luodeille tietäen sen viimeiseksi teokseen, jotta tänään yhteiskunta olisi solidaarisempi, oikeudenmukaisempi sekä tasa-arvoisempi. Me olemme etuoikeutettuja, sillä emme ole joutuneet kohtaamaan sorron ja sodan julmuuksia, ja me saamme elää tässä yhteiskunnassa, joka on kehittynyt valtavasti sodan ajoista. Olen itse pienenä lapsena nähnyt sodan ja sorron julmuuden. Se ei säästä ketään pimeydeltä, eikä se tunne pienintäkään arvoa. Kun edeltävät sukupolvet ovat taistelleet paremman yhteiskunnan puolesta, he ovat tehneet sen myös jälkipolvia ajatellen, meitä ajatellen, jotta meillä voisi olla asiat paremmin kuin heillä oli. Tapahtunut ilman yhteistä työväenluokkaa ja vahvaa ammattiyhdistysliikettä. Demokratia, tasa-arvo ja oikeudenmukaisuus eivät siis ole itseistekijöitä. Katsokaa, vaikka juuri nyt taivasta syleilee pehmeä ja valkea pilvihattara, seisomme parhaillaan demokratian iltahämärässä. Sillä toteuduttuaan kaavailtua nykyhallitusta oikeistolaisempaa ei Suomi ole nuoren historiansa aikana vielä nähnyt. Ja pelkään pahoin, että sinimusta yö on tullut viedäkseen vakaumustemme työn hedelmät. Se on tullut jäädyttääkseen peltomme ja ruevatakseen satomme. Meidän tulee vaalia ja puolustaa sitä, mitä meillä on. Menetettävää meillä on nyt enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Se on meidän velvollisuutemme tulevaisuuden sukupolville. Älkäämme myöskään ikinä unhoistako niitä uhrauksia, joita edeltäjämme antoivat vakaumuksensa puolesta. Kunnioittakaamme sitä puolustajien solidaarisuutta, oikeudenmukaisuutta ja tasa-arvoa. Lopuksi luen teille pienen pätkän Amerikan suomalaisten työväen runokirjasta vuodelta 1919. Sanat outoja on eri laulajain, ne kaikuvat sadon jo kielin. Mut sävel ja tunne on yhteinen, sen laulamme yhtyvin mielin. Jos myrskyn se uhkana mylvähtää, sun rauha sen pohjalta helkkyää ja vapauden päivien riemu. Jo aika on tullut jo hedelmäin, verikasteenne joudutti varhain. Maa maalta ne käsihin tuuleentuu, enin sorretun saalis on parhain. Joko aikamme on, tahi myöhemmin, on kerrossaan se edessä kuitenkin. Kehityksen ei pakkoa väistä. Tee työtä ja aikasi ymmärrä. Ole rohkea oikean vuoksi. Vedä joukkohon veljää uinuvaa, epätoivoista lippusi vuoksi. Ja ilman, jos kotoinen ahdistaa, pääs nosta ja katsasta maailmaa. Taasen on tiedetty.
Pois huoli halpa murjomasta mieltä, pois pelko alhainen ja murhe muu. Vaan kuunnelkaamme kevään voiman kieltä, tää meidän päivä on ja toukokuu. Tunnetko sykkivän sen valtimon, mi liikuttaa maan voimakoneiston, ja joka hetkeksikään laattuaan halvannuttais kaiken kerrassaan, se köyhälistön mahti on. Jatketaan, meillä on kunnia vieraana tänään juhlapuhe, valtuustoryhmän puheenjohtaja, aluehallituksen jäsen Antero Eerola. Antero on pitkän linjan poliitikko ja sananvalmis poliitikkokollega täältä Vantaalta. Aplodit Antero Eerolalle. Kiitoksia, Gasha, hyvät ystävät, hyvät toverit, rakkaat vantaalaiset. Nuo äskeiset kehut eivät olleet maksettu puheenvuoro, että ne ihmiset tulivat ihan spontaanisti. Sen voi sanoa, että politiikan alkuvuosi on Suomessa ollut rankka, eduskuntavaalit ovat takana ja hallitusneuvottelut edessä. Kansa on puhunut, mutta nyt sitä kulinaa vasta pitääkin jatkaa. Virta vienyt kohti kovaa oikeiston ja radikaalioikeiston hallitusta. Hallitustunnustelut alkavat kokoomuksen, perussuomalaisten, ruotsalaisen kansanpuolueen ja kristillisdemokraattien kesken. Odotettavissa on pahaa jälkeä. Mikäli kokoomus ja perussuomalaiset pitävät edes osan vaalilupauksistaan, on suomalaisen hyvinvointivaltion luvassa rajuja avo- ja harvennushakkuita. Sosiaaliturvassa ja julkisissa palveluissa se tarkoittaa säästämistä, leikkaamista, supistamista, heikentämistä, tehostamista, harventamista, sulkemista, lakkauttamista, pienentämistä ja poisottamista. Jos kokoomus ja perussuomalaiset saavat hallituksen apupuolueineen kokoon, se taluttaa suomalaisen hyvinvointivaltion sinimustaan yöhön. Hyvät ystävät, tulevan hallituksen tärkein puolue ei silti ole kokoomus tai perussuomalaiset. Se on valtiovarainministeri. Se vetää nyt talouspolitiikan perusuran ja sitä kautta suomalaisen yhteiskunnan tulevaisuuden pitkälle horisonttiin. Hallitustunnustelija Petteri Orpon keskeinen kysymys puolueelle oli, sitoutuvatko ne valtiovarainministeriön virkatyönä esittämään julkisen talouden tasapainottamisen mittaluokkaan. Ministeriö vaatii, että julkista taloutta sopeutetaan jopa 6 miljardilla eurolla tällä vaalikaudella ja vielä 3 miljardilla sen päälle seuraavalla. Virkamiesten suunnitelmissa ei ole enää kyse hyvinvointivaltion saneerauksesta, nyt mennään jo purkamisen ja hajottamisen puolelle. Tämä selviää niistä keinoista, joilla ministeriö katsoo, että julkista taloutta on syytä sopeuttaa, ja se lista on pitkä. Indeksitarkistusten jäädyttäminen, työmarkkinajärjestöjen jäsenmaksujen vähennyskelpoisuuden lakkauttaminen, matka- ja työtulovähennysten heikentäminen. Jos perussuomalaiset tulevat hallitukseen, meillä kaikilla on tietysti lupa odottaa, että polttoaineen hinta laskee, autojakin saa taas pitää tyhjäkäynnillä. Perussuomalaisten päänestäjät voivat kuitenkin pettyä, sillä valtiovarainministeriö ehdottaa, että liikenne- ja lämmityspolttoaineiden sekä sähköverotusta korotetaan. Samalla auto- ja ajoneuvoveroja korotetaan. Edes vainajat eivät säästyisi leikkaukselta, sillä ministeriö haluaa viedä pois jopa ruumisautojen verohelpotukset. Erityisesti valtiovarainministeriön tulilinjalla on sosiaaliturva. Se ehdottaakin opiskelijoiden eläkkeensaajien asumistuen heikentämistä. Työttömien toimeentuloa murennettaisiin kiristämällä työssäoloehtoja, kurittamalla ikääntyneitä työttömiä työkyvyttömyyseläkeläisiä. Poistettaisiin työttömyysturvan lapsikorotukset ja suojaosat, lisättäisiin omavastuuta ja luovuttaisiin vuorotteluvapaajärjestelmästä. Edelleen valtiovarainministeriö toivoo, että köyhien lapsiperheiden kimppuun käytäisiin luopumalla lapsilisien yksinhuoltaja- ja sisarkorotuksista ja luopumalla perhevapaakorvauksista. Vahingollisinta olisi kuitenkin se, että tehtäisiin säästöjä lasten, nuorten ja tulevien polvien vahingoksi leikkaamalla koulutuksesta sekä oppimisen edellytyksistä. Se tapahtuisi leikkauksilla opintotukeen, lukukausimaksujen käyttöönotolla, ammatillisen koulutuksen heikentämisellä, lyhentämisellä ja päivähoitomaksujen nostamisella. Eikä tässä vielä kaikki. Leikkurilta eivät säästyisi edes sosiaali- ja terveyspalvelut.
Vanhusten hoiva-asumisessa voitaisiin korottaa asiakasmaksuja, luopua henkilöstömitoituksesta ja heikentää hoitotakuuta. Tällaiset säästöt tulisivat todella kalliiksi. Hyvät ystävät, ei ole toki asianmukaista syyttää huonosta politiikasta hallitusta, jota ei ole vielä olemassa. Silti nämä valtiovarainministeriön saatanalliset säkeet kertovat sen, mitä on edessä, jos sopeuttamista lähdetään tekemään vain menoista, ilman että veroja nostetaan tai niitä jopa lasketaan, kuten kokoomus on vaatinut. Nyt ollaan esittämässä yhtälöä, jossa yhdellä kädellä tehdään massiivisia leikkauksia ja toisella kädellä halutaan parantaa palvelua. Sellainen yhtälö on mahdoton. Petteri Orpo sanoi hiukan ennen eduskuntavaaleja, ettei kokoomus ole leikkaamassa ihmisten toimeentulosta, että se ei halua tehdä leikkauksia koulutukseen, että se ei ole koskemassa eläkkeensaajien indekseihin, eikä se ole leikkaamassa soten rahoitusta. Jos näin on, sitoutuminen 6 miljardin euron sopeuttamiseen ei ole mahdollista. Kokoomus sanoo puolustamansa hyvinvointiyhteiskuntaa, mutta hyvinvointivaltiota se on valmis vaurioittamaan. Jos se toteuttaa omaa politiikkaansa, se saa vielä hyvän tekeväisyysyhteiskunnan. Mä sanoisin, että tämä kokoomuksen politiikka on niin kuin suorastaan diureettista. Muistuu mieleen vasemmistoliiton kuntavaaliehdokkaan vanha vaalilause, keskikalja kusettaa, Seppo ei kuseta. Miksi kokoomus nyt juottaa suomalaisille keskikaljaa? Hyvät ystävät ja toverit, on tosiasia, että Suomessa valtiolla on pysyvää kroonistakin alijäämää, joka on pidemmän päälle kestämätöntä. Mutta mikä sen taustalla on? Lähes koko 2000-luvun ajan hyvinvointivaltion rahoituspohjasta on vedetty tappia irti. Suuryrityksille ja rikkaille on annettu ylenpalttisia veronalennuksia, joihin kuuluvat varallisuusveron poisto, yhteisöveron alentaminen, työnantajien kelamaksujen poistaminen ja kilpailukyykytyssopimus, jolla työnantajamaksuja siirrettiin työnantajilta työntekijöiden kannettaviksi. Tämän päälle tulevat vielä massiiviset historiallisen suuret asehankinnat, mutta näin syntyneeseen alijäämään tuleva oikeistohallitus ei aio puuttua. Sen voin luvata tässä ja nyt. Hyvät ystävät, kun asehankinnoista puhutaan, ei alijäämistä juuri ole ollut väliä. Tukholman rauhantutkimusinstituutin mukaan Suomen varustelumenot kasvoivat viime vuonna enemmän kuin kertaakaan 60 vuoteen. Ne kasvoivat viime vuonna 36%. Se ei ole erityinen ylpeyden aihe. Tässä kokonaisuudessa Suomen NATO-jäsenyys on vain yksi osa. Suomen NATO-jäsenyyden toteuttaminen on edellyttänyt jonkinlaista uussuomettunutta rähmälläänoloa Turkin diktaattorin Recep Tayyip Erdoğanin edessä. Minkä takia Suomi ylipäätään neuvotteli NATOsta Turkin itsevaltiaan eikä NATO kanssa? On tehty massiivisia asehankintoja, harjoiteltu lähes joka viikko sotaa NATO-maiden kanssa ja rakennettu muureja itärajalla. Eikä tässä vielä kaikkea. On tulossa vielä raskaampi sopimus, josta presidentti Sauli Niinistö on julkisuudessa sanonut, että se on isompi muutos kuin NATO-jäsenyys. Siis isompi muutos, mutta silti siitä ei ole Suomessa puhuttu juuri mitään. Suomi neuvottelee parhaillaan kahdenvälisestä puolustussopimuksesta Yhdysvaltojen kanssa. Ja tällaiset samanlaiset sopimukset ovat tulossa tai ovat astuneet voimaan jo kaikissa muissa Pohjoismaissa. Tämä sopimus mahdollistaisi amerikkalaisen sotilaiden nopean maahantulon kriisin ja sodan aikana. Se mahdollistaa entistä syvemmän ja laajemman sodan harjoittelun amerikkalaisten kanssa. Se tekee mahdolliseksi amerikkalaisten raskaiden aseiden ennakkovarastoinnin Suomeen. Ja mikä erikoisinta, se avaisi amerikkalaisen sotilaallisen vapaan pääsyn suomalaisiin varuskuntiin. Ja se toisi vieraille sotajoukoille myös rikosoikeudellisen koskemattomuuden. Tämäkö todella lisäisi Suomen ja suomalaisten turvallisuutta? Miksi Suomen pitää vielä NATO-jäsenyyden lisäksi tarjoutua kahden keskenään vihamielisen suurvallan eturintamaan tarjoamalle yhdelle tukikohtia toista vastaan? Presidentti Urho Kekkonen, jota nykyään vähän vähemmän Suomessa siteerataan, sanoi aikanaan, että on parempi hakea ystävät läheltä ja viholliset, jos niitä pitää olla, kaukaa. Presidentti Mauno Koivisto tiivisti aikanaan ulkopoliittisen linjansa kolmeen sanaan: hyvät suhteet naapureihin. Alkaako Suomessa nyt hahmottaa uusi ulkopolitiikan doktriini, jonka ytimessä on mahdollisimman huonot suhteet ainakin yhteen naapurin ja ystävät Atlantin takaa? Valtiot eivät voi valita naapureita. Suomi on kyennyt rakentamaan asialliset suhteet paljon nykyistä vaikeammistakin lähtökohdista käsin. Sodan käynyt kaukopartiomies Mauno Koivisto muisteli aikanaan istuneensa poteron laidalla, kun aseet olivat jatkosodan päätteeksi vaienneet. Hän puhdisti Emma pikakivääriän ja mietti,
että on oltava parempi keino hoitaa suhteita itään kuin tuo pikakivääri. Toivoa sopii, että nykypolven työväenpuolueiden päälliköt tutustuisivat myös työväenjohtaja Koiviston ajatuksiin. Hyvät ystävät, hyvät kuulijat ja rakkaat vantalaiset, vasemmisto kärsi historiallisen tappion vaaleissa, sitä ei voi millään selittää pois. Sitä on yritetty puhumalla niin sanotusta taktisesta äänestämisestä, mutta sen oleellinen sisältö on ikään kuin omien äänestäjien syyttäminen. Me teimme hyvää politiikkaa ja hyvän kampanjankin, mutta ne äänestäjien pirulaiset menivät äänestämään taktisesti. Sinällään ilmiö on olemassa, mutta se ei selitä isoa kuvaa. Äänestäjien syyttely on varma tie ikuiseen poliittiseen kadotukseen. Eduskuntavaalit ei ole markkinointitemppaus. Politiikassa pitää arvioida ennen muuta politiikkaa. Hyvät ystävät ja toverit, nyt on kuitenkin katsottava eteenpäin. Tarvitaan rehellinen analyysi siitä, mitä on tapahtunut, johtopäätökset ja sen pohjalta toimenpiteet. Vasemmisto voi nousta vain sillä, että se on vastavoima oikeiston ja radikaalioikeiston hallitukselle. Suomalaista hyvinvointivaltiota pitää puolustaa ja vahvistaa. Koulutuksen kunnianpalautusta pitää jatkaa. Sote-uudistus tehtiin, mutta hoitojonot ja vakava hoitajapula ovat yhä täällä. Ja uusien hyvinvointialueiden johtavien virkamiesten ja poliittisten päättäjien kohtuuttomat edut, palkat ja palkkiot. Ilman hoitajapulan ja hoitojonojen ratkaisemista hyvinvointialueelta putoaa pohja. Valtavaa mielenterveysvelkaa on purettava. Köyhyyttä, eriarvoisuutta sekä tulojen ja varallisuuden eroja on vähennettävä. Ihmisten toimeentulosta on huolehdittava kasvavien elinkustannusten keskellä ja perusturvan tasoa on nostettava. Ilmastonmuutosta on torjuttava keinoilla, joihin myös pienituloisilla, työväenluokalla ja keskiluokalla on varaa. Vasemmiston pitää olla myös keskeinen vastavoima kaikenlaiselle rasismille, syrjinnälle ja kansallisuusvihan lietsomiselle, etenkin nyt kun sen päälle poliittisen menestyksensä rakentaneet helppoheikit ja koijarit ovat nousemassa hallitusvaltaan. Vasemmiston pitää toimia myös rauhan puolesta sotaa vastaan. Ukraina on tuettava. Siitä me ei kukaan varmasti ole erimielinen. Samalla pitäisi kuitenkin olla joku näkemys, näköala tai edes haave siitä, miten aseet saadaan vaikenemaan tässä hirvittävässä sodassa. Hyvät ystävät, se vähän siltä näyttää, että jälleen on vastakkainasettelun aika. Vasemmisto nousee, mutta se vaatii poliittisia johtopäätöksiä, uusia tavoitteen asetteluja, sellaisia, joihin ihmiset voivat luottaa. Vasemmiston on oltava työn ja toimeentulon liike. Työväenliikkeen kantasanakin on työ. On palkallaan elävä, työtä tekevä väki, joka järjestäytyy liikkeeksi. Tämä on poliittisen vasemmiston olemassaolon perusta ja oikeutus. Jos näin ei ole perustaa ja oikeutusta. Toivotan hyvää työkansan, opiskelijoiden ja kevään juhlaa. Työväenhenkistä vappua. Yritätkö vihjailla, että olen pätkä? Apua, mä unohdin missä säkeistössä mä olin. Käy merten yli myllertävät tuulet, ja täällä rannat vastaan raijahtaa. Sä vuoroin tuolta turman viestin kuulet, ja vuoron toisen, joka tenhoaa. Se vuoro niistä murrut kyyneliin on niin kuin omaa rintaas viiltäisiin, ja toisen kerran pääsi kohatat. Ne eivät sorrukaan, vaan voittavat. Se veljesveren ääntä on. Tämän synkän säkeistön jälkeen meillä on onneksi luvassa perhe pienemmille ja miksei vähän isommillekin lapsille, tai ei niinkään lapsille, taikuri Aaro Sorva hauskuuttamassa. Onko Aaro paikalla? Viime vuonna hän oli eksynyt hetkeksi. Aaro on siellä. Hän ei ole eksynyt. Hienoa. Annetaan raikuvat aplodit taikuri Aaro Sorvalle. Kaikki mukaan lauluun ja saa nousta seisomaan. Työn orjat sorron yöstä nouskaa. Maan ääriin kuuluu kutsumus. Olkaa hyvä. Reino Bäckström laulaa meille
meille mukana esilauluna. Kiitoksia. Meidän ohjelma tullut päätökseen. Vantaan Vasemmistoliitto kiittää kaikkia osallistujia ja toivotaan kaikille oikein hyvää vappua, työväen juhlaa. Muistakaa marssia, muistakaa pysyä aina solidaarisina. Muistakaa, että demokratian eteen tulee tehdä töitä jatkossakin ja nyt kahta kovempaa. Kiitos kaikille osallistujille ja vielä kerran aplodit Lumon puhalinorkesteriä Jaan Salmiselle. Thank you.
Veljeni vasemmalta. Morjens, morjens. Terve, terve. No niin, no niin, hyvä nähdä. Mitäs kuuluu? Mitäs tässä? Mitä, kun ne katsoi tätä hommaa? Hyvä. Joo, me tässä olla kuvaan. Et ollut piirikokouksessa. Eihän mua sinne valittu. Ois kyllä tullut mukavaa. Sinne saa kaikki jäsenet. Jaa, jaa. Joo. Oli varhaisesti, kun valittiin viime hetken varsinaisessa säädössä. Joo.
Onko? Kuuluu. Heippa kaikille. Ihanaa, että olette täällä. Ilma on tämmöinen hyvin vappuinen, niin kuin kuuluukin olla. Ja ihan alkuun mä voisin tässä kertoa, miten mä olin pyöräilemässä mun lapsen kanssa viime viikolla. Ja hän kyseli, että äiti, voitaisko me järkätä jotain vappukemuja? Mä sanoin, että voitaisko me jotain. No, me ollaan täällä kaupungintalon edessä. Meillä on loistavia puhujia, Kimmo Kiljunen, Erkki Tuomioja on valitettavasti nyt sitten estynyt tulemasta, mutta saamme hänen viestimme. Meillä on live-musiikkia, Pixiband, mun mielestä tässä vaiheessa me voitaisiin taputtaa näin äskeisille kappaleille. Ja myös ilmapalloja löytyy, niitä voi hakea täältä lavan oikealta. Jos joku nyt sattuu luulemaan, että mä oon stand-up-koomikko, niin ei ole palkattu sellaista tänne vitsillä sisään aina silloin, kun jännittää kovasti. Mä oon aloitteleva päättäjä, Iida Tamminen, kaupunginvaltuutettu ja aluevaltuutettu. Ja mulla on suuri kunnia avata tää hyvin perinteinen Tikkurilan työväenyhdistyksen vappujuhla. Seuraavaksi meillä on ohjelmassa Tixiband, joka soittaa lisää meille kappaleita, ja sen jälkeen tulee puheita. Kiitos. Thank you.
Okei, okay, kiitoksia. Myös Tixi-bändin puolesta äskeinen oli Brasiliasta. Soitetaan kappale elokuvasta Rocky. Gonna fly now.
lämpimästi vielä tervetuloa kaikille, jotka vaikka tulitte tilaisuuteemme vähän nyt vielä myöhemmin. Jos miettii vappua, niin vaikka ilma nyt ei ole semmoinen, mutta niin kuin, ainakin mulle henkilökohtaisesti, niin vappu on semmoinen lupaus keväästä ja kesästä ja lämmöstä ja siitä, että elämä kuitenkin jatkuu ja kesä ja lämpö tulee, vaikka ei aina siltä tuntuisi. Ja mä koen, että me tarvitaan tällaisina tosi vaikeina aikoina, mitä tässä nyt on ollut jo useampi vuosi, niin me tarvitaan tätä. Ja meillä on kaikilla oikeus ja ehkä jopa velvollisuus nauttia näistä päivistä ja iloita niin, että me jaksetaan eteenpäin. Seuraavaksi, kuten äsken totesinkin, niin Erkki Tuomioja on sairastunut. Ja hän ei pääse itse henkilökohtaisesti puhetta pitämään, mikä on sääli, koska hän on aloittanut Hakurilassaan yhdessä vappupuheensa. Ja hän on puhunut niitä jo 54 vuotta peräjälkeen. Ja tänä vuonna tulee tauko. Mutta me saamme kuitenkin hänen tervehdyksensä Risto Tammisen välittämänä, joka on siis Tikkurilan työväenyhdistyksen puheenjohtaja. Ole hyvä, Risto. Kiitos Iiro ja tervetuloa minun ja Tikkurilan työväenyhdistyksen puolesta myös tähän vappu-iltapäivään. Ja tosiaan Erkki Tuomioja soitti tuossa pari tuntia sitten ja valitti, että hänellä on sen verran kuumetta, että hän ei valitettavasti pääse tänne. Ja hän lähetti kuitenkin tämän tekstinsä ja mä oon referoinut tätä. Ja tämä teksti on mun mielestä hyvin ajankohtainen monelta osin tähän tilaisuuteen, aikaan ja tähän tilaisuuteen. Eli Erkki oli tosiaan piti vappupuheen, ensimmäisen vappupuheessa Itä-Hakkilassa 69 ja hän totesi, että ajalla oli tunnusoma, että se, miten me malttamattomat nuoret halusimme muuttaa vanhoja tottumuksia ja parantaa maailmaa. Meillä oli lajua usko ja luottamus, että maailma on mahdollista muuttaa kaikella lailla. Optimistinen tulevaisuuden usko ei kuitenkaan ole nykypäivänä suinkaan yhtä vahva kuin 50 vuotta sitten. Ihmiskunta elää nyt sellaista aikaa, jolloin usko siihen, että huominen olisi väistämättä parempi, on huorjunut todella pahasti. Ihmiskunnalla on kolme eksistentiaalista uhkaa, jotka voivat asettaa inhimillisen elämän jatkumisen kyseisen vaakalaudalle. Nämä ovat ydinaseet, ilmastonmuutos ja luontokato. Yhteistä näille on se, että ne eivät ole mikään jumalallinen välituo, vaan ne ovat ihmisen itsensä luomia uhkia. Siten niiden muodostaman uhan torjuminen on myös ihmisen itsensä käsissä ja hallittavissa. Siksi toivottomuuteen ei pidä vaipua missään vaiheessa. Meillä sosiaalidemokraateilla on käsitys siitä, että mikä on mahdollista ja tarpeen tehdä. Ja halu toimia siihen on. Me toimimme näkemyksen puolesta. Vaikka politiikassa eri toimijoiden arvopohjat eroavat, voimme kuitenkin kaikilta osin siihen osallistujilta edellyttää tosiasioiden kunnioittamista ja sitoutumista siihen, että niitä tulee arvioida tieteellisen menetelmien pitäytyä. Perinteiset sosiaaliset luokkajaot eivät kuitenkaan samalla tavalla kuin ennen määritä ihmisten tietoisuutta tai heidän omaa identiteettiään. Tämän kehityksen yksi seuraus on ollut yhteisöllisyyden heikentyminen. Mitä pienempään ryhmään ihmiset omassa kuplassaan samaistuvat, sitä suuremmaksi kasvaa etäisyys muihin ryhmiin. Omassa kuplassa eläminen ja sen mukaisesti valikoitu informaation vastaanottaminen ruokkii sisäänpäin kääntynyttä heimouskollisuutta, joka helposti johtaa erilaisuuden kohtaamisen vihollisena ja antaa oikeuden siihen kohdistuvan halveksuntaan ja jopa vihapuheeseen. Vihapuheessa enää lyhyt askel vihatekoihin. Siksi demokratian puolustaminen edellyttää myös sitä uhkaavan sivistyneen käytöksen ja kielenkäytön rapautumisen torjumista. Hyvät kuulijat, maailman yhteen kasvanutta ja keskinäisriippuvuutta lisännyttä kehitystä kutsutaan myös globalisaatioksi. Se on monin tavoin kasvattanut vaurautta ja hyvinvointia maailmassa kaikilta osin. Koronakriisi ja Ukrainan sodan seurauksena absoluuttinen köyhyys maailmassa on taas lisääntynyt. Globalisaation kasvattama vauraus on muutenkin jakanut aikaisempaa epätasaisuutta.
Markkinayhdentymisen parantunut globalisaatio on myös murantanut luottamusta demokratian toimintaan. Reaktiona kaikkeen tähän on ollut nationalismin kasvu. Sitä edustavat oikeistopopulistit rajat kiinni vaatimuksineen, joiden perusteella maahanmuuttajien ja turvapaikanhakijoiden niin hyvinvointiin kuin kansalliseen identiteettiin kohdistutaan uhkaavasti. Räikeämmin ja vaarallisemman näytön nationalismin väärinkäytöksistä tarjoaa tällä hetkellä Venäjä. Venäjän aloittama imperialistinen valloitussota Ukrainaa vastaan tekee siitä kuitenkin nationalismin vaarallisemman edustajan. Kiinan uhittailu Taiwania kohtaan vahvistaa odotuksia, että se voi olla seuraava valloitussodan käynnistä. Nationalismiin turvautuminen voimapolitiikkaan tuottaa tuhoisia seurauksia ja suunnattomia inhimillisiä kärsimyksiä ympäri maailmaa. Venäläiseen voimankäyttöön liittyy myös laskelmoitu piittaamattomuus kaikista säännöistä ja kansainvälisistä sopimuksista. Venäjän käynnistämä tuhoamissota on saanut myös YK:ssa laajan tuomion eri maissa, jotka eivät hyväksy sotimalla hankittua ryöstösaaliin liittämistä Venäjään. Ukrainan puolustuksen konkreettinen tukeminen on kuitenkin jäänyt vain Euroopan ja niin kutsutun lännen tehtäväksi. Tämä on Suomessakin johtanut esityksen kehitysavun lopettamisesta maille, jotka eivät toimi lännen tahdon mukaisesti. Tässä hetkessä on tarpeen ymmärtää, miten Afrikan laajemmin globaalin etelän silmissä lännen voimakas ja perusteltu reaktio Ukrainan sotaan voi näyttäytyä kaksoisstandardien soveltamiselta, kun yhtä tuomittavaa voimapolitiikan käyttöön muualla maailmassa ei ole reagoitu läheskään samalla tavalla. Kun Venäjä laittomasti miehitti Krimin, reagoimme siihen heti asettamalla pakotteita Venäjälle. Esimerkiksi Israelin yli 50 vuotta jatkunut laiton miehitys ja siirtokuntien perustaminen etnisesti puhdistetuille palestiinalaisalueille ei ole johtanut lainkaan vastaavia toimia. Tätä tilannetta Kiina ja Venäjä käyttävät hyväkseen omiin narratiivinsa levittämisiin, kun samanaikaisesti länsimaat leikkaavat muun muassa Afrikan maalta tukeaan lisätä sen sisäänsä tarpeellista tukeaan Ukrainaan. Kauaskantoisin ja tuhoisin seuraus nationalismista on sen varaan heittäytyneiden maiden kyvyttömyys ja haluttomuus olla mukana koko ihmiskuntaan kohdistuvan ilmastonmuutoksen tai luontokadon kaltaisten uhkien torjunnassa. Se voi menestyä vain mahdollisimman laajassa monenkeskeisessä yhteistyössä. Niin sota kuin Putinin valta päättyvät kaikki aikanaan. Kun päivittäin kuolee satoja, ellei tuhansia sotilaita ja siviilejä, olisi tähän rauhaan päästävä niin pian kuin mahdollista, kuin se Ukrainan suvereniteetin ja kunnioittamisen puolestaan mahdollista. Venäjän demokratian rakentaminen ja sen saattaminen sivistysvaltion polulle ei tapahdu aseiden, vaan se on venäläisten tehtävä. Siksi meidän on ylläpidettävä yhteyksiä Venäjälle ahtaalle ajettuun ja vainon kohteena olevaan demokraattisiin voimiin ja tuettava heitä. Näillä sanoilla Erkki Tuomioja haluaa toivottaa kaikille hyvää kesää ja toivoa sillä lailla, että ollaan tässä mukana ja pidetään Suomi avoimena ja ollaan valmiina tukemaan myös sitten tätä kansainvälistä kehitystä ja Ukrainan tukea. Kiitos. Seuraavaksi Tiksi-bändi ottaa vähän ennakkoa tähän tulevaan kesään. Me esitämme teille kappaleen Muistan kesän. Look at that!
seuraavana meillä on kansanedustaja Kimmo Kiljunen puhumassa. Hän kertoo meille Vantaan kehitysnäkymistä ja muutenkin vähän laajemmin vielä kotimaan politiikasta. Mulla on ollut ilo ja kunnia saada tutustua Kimmoon valtuustotyöskentelyssä, tai oikeastaan kummassakin valtuustossa. Mä jännitin kauheasti Kimmoa jotenkin kohtaamista alussa, koska hän on ollut aina kansanedustaja ja hän on niinku semmoinen tosi konkari. Mutta Kimmo on ihana, Kimmo on aina ihan kauhean kova vauhti päällä. Jos mä oon ihan yhtä nopea kuin hän niinku samassa iässä, niin mä voin olla onnellinen. Hänellä on myös tosi leveä hymy monesti kasvoilla ja hänellä on hyvä huumorintaju, että meillä on semmoista pientä semmoista niin kuin kaverillista piikittelyä tänä päivänä. Mutta Kimmo kertoo teille lisää. Ole hyvä, Kimmo. Arvoisat tikkurilaiset, vantaalaiset, hyvät ystävät, hyvät toverit, oikein hyvää työväenvappua ja muutenkin vappua. Iida tuossa kauniilla sanoilla johdatteli tätä puheenvuoroa ja päivitteli tätä säätä. Kyllä elämme tämmöistä vappusäätä tyypillisesti. Ja se mikä tässä säässä ehkä on kaikkein pistävintä on tämä vihuri, kylmät virtaukset. Ja kuvatkoon ne nyt sitten tätä poliittista todellisuutta Suomessa. Tuomioiden puheenvuoron alussa sanottiin, että nuoret silloin aikoinaan 60-luvun lopulla, milloin minäkin olin nuori ja omalla tavalla jo poliittisessa toiminnassa koululaisena jo mukana, niin meillä oli vahva elämän usko ja maailman parantamisen tahto. Haluaisin kuitenkin sanoa edelleenkin, että tässäkin iässä, yllättävää kyllä, olen eduskunnan ikäpuheenjohtaja ja puhemies, joka oli vähän häkellyttävä mulle havaita se. Minä uskon, että meillä vappuna kaikilla on kuitenkin edelleenkin se sisäinen sydän siinä, että me haluamme rakentaa parempaa maailmaa. Olen aivan varma siitä. Se ainakin tähän työväenliikkeen vapun keskeinen viesti meille kaikille on. Me haluamme tehdä tästä solidaarisempaa, yhteisvastuullisempaa yhteiskuntaa, kehittää tätä hyvinvointiyhteiskuntaa, joka on maailman luokan saavutus, maailman luokan saavutus. Mutta ei ainoastaan tämä sade, joka nyt täyttää taas pikkuhetkestä tähän tulevan. Onneksi se on kuitenkin kuuroluonteista, niin kuin politiikassakin nämä säät vaihtelee kuuroluonteisesti. Tällä hetkellä kyllä me elämme hyvin poikkeuksellista aikaa. Tämä ulko- ja turvallisuuspoliittinen tilanne, mihin Tuomioja puheenvuorossaan viittasi, on vaativan poikkeuksellinen. Euroopassa on sota. Euroopassa on sota. Tasan vuosi sitten tai hieman yli vuosi sitten 24. helmikuuta Venäjä suuntasi avoimen brutaalin aggression naapurimaataan Ukrainaa kohtaan ja koko eurooppalainen turvajärjestelmä, meidän kaikkien turvallisuuden tunne, horjahti ja rojahti itse asiassa Euroopassa. Minä olin 24. helmikuuta puhumassa tänä vuonna, kun vuosi on siitä Venäjän invaasiosta, niin olin Ukrainassa Kiovassa Euroopan neuvoston suojeluvaltuuskunnan vetäjänä puhumassa Ukrainan Verhovenia Raadassa, eli heidän korkeimmassa neuvottelussa, eli heidän parlamentissaan. Ja käytin heille puheenvuoro, jossa sanoin, että teille 24. helmikuuta on järkyttävä päivä. Tämä päivä ei ole meille suomalaisille juuri se päivä. Meille se päivä on ollut 30. päivä marraskuuta 1939. Se oli se päivä, jolloin sama aggressori samasta ilmansuunnasta hyökkäsi brutaalisti naapurimaansa kimppuun. Ja sanoisin ukrainalaisille, me olimme yksi. Me suomalaiset olimme aidosti yksin siinä tilanteessa. Ja sen vuoksi meillä on syvä muistissa se tunne, että millä tavalla se yhteisvastuuta kannetaan. Ja me emme jätä teitä yksin. Tämä on itsestäänselvä tilanne, että me Suomessa tunnemme solidaarisuutta Ukrainaa kohtaan ehkä voimallisemmin kuin mikään muu Euroopan maa. Ja tämä on tässä tärkeää tunnistaa se, että kaikki suomalaiset olemme tässä yhtä mieltä. Eduskunnassa käytännössä kaikki yhdessä haluamme tukea Ukrainaa näissä ponnisteluissa.
ja odotamme silloin tietenkin, että saadaan uuden tyyppinen rauhanratkaisu Euroopan aikana. Se vaatii luonnollisesti muutoksia, ennen kaikkea se vaatii muutoksen Venäjällä. Sodan ongelma on se, että Venäjä on tämän sodan jo hävinnyt. Se ei ole ongelma. Se on hävinnyt tämän sodan. Se on hävinnyt sen poliittisesti, se on hävinnyt sen moraalisesti. Ja näyttää pahimmillaan häviävän sen myöskin sotilaallisesti, joka on ihan oikein. Mutta Ukraina ei valitettavasti tätä sotaa myöskään voita, ellei Venäjällä tapahdu aito sisäinen muutos. Ja sitä muutostahan meidän täytyy kaikin tavoin pyrkiä myöskin tukemaan. Eli se on se iso muutostilanne, mikä tässä on vastassa. Venäjä nimittäin kykenee jatkamaan loputtomasti tätä 30-vuotista sotaa, jos se sikseen tulee. Ja tämä on tässä se iso haaste. Mutta me luotamme siihen ja uskomme siihen, että Eurooppaan saadaan rauha palautettua, Venäjä tulee muuttumaan ja me pystymme rakentamaan uudella tavalla eurooppalaista turva-arkkitehtuuria jatkossa. Sää ei ole meidän puolta nyt tälläkään hetkellä, mutta ei ole tämä poliittinen sää Suomessakaan meidän puolta. Meillä oli eduskuntavaalit tässä juuri pidetty kuukausi sitten. Ja kannattaa huomioida se, sosiaalidemokraattinen puolue ei hävinnyt näitä vaaleja. Me lisäsimme paikkalukuamme eduskunnasta 40-43. Meidän kannatuksemme kasvoi prosenttiyksikön. Totta, kaksi muuta puoluetta meni meidän edelle. Mutta tärkeää on huomata myöskin, että Sanna Marinin hallituskaan ei menettänyt eduskuntaenemmistöä. Tosiasiassa meillä on sillä koalitiolla, mikä Sanna Marinin hallituksen muodosti, enemmistö eduskunnassa. Me emme valitettavasti näköjään pääse siihen hallituksen kuitenkaan mukaan. Ja realisoituu se vaihtoehto, mikä meillä oli vastassa vaalien alla. Ja käytä vähän rajuja termejä. Meillä oli vaihtoehtona sini-musta todellisuus Suomelle seuraavaksi 4 vuotta. Tai punaväriä hallituksessa. Ja nyt me sosiaalidemokraatit emme ole sitä punaväriä sinne antamassa, kun kokoomus ei halua meidän kanssa lähteä yhteistyöhön, vaan on valinnut tämän porvarivaihtoehdon. Hyvät ystävät, me ollaan kyllä tosi tiukassa tilanteessa Suomessa, jos tämä porvarikomento täällä tulee voimistumaan, ja niin kuin se tuleekin, se tulee todennäköisesti muodostumaan porvarihallitus. Me puhuimme myöskin vaalien alla siitä, että valtion talous täytyy tasapainottaa, siihen pitää pyrkiä pitkässä juoksussa. Mutta se, että kokoomusohjelmassaan esittää 6 miljardin euron leikkauksia valtion tulee menoarvioon, se on täydellisen kohtuuton, koska se tulee johtamaan siihen, että me joudumme leikkaamaan ihmisten perusturvasta, sosiaaliturvasta, koulutuksesta, perushyvinvoinnista. Me olemme sanoneet selkeät sosiaalidemokraatit, kyllä mekin olemme valmiit leikkaamaan, mutta me emme halua leikata niiltä, joilla ei ole, vaan niiltä, joilla on. Tämä on se meidän lähtökohta. Sen takia me emme puhu vain menoista, vaan me puhumme myöskin tuloista. Ja me muistutamme muun muassa siitä, että 1993 Ahon hallitus poisti verotuksessa pääomatulojen ja ansiotulojen yhdenkaltaisen verotuksen, progressiivisen verotuksen. Ja me sanoimme, minkä takia me suosimme tiettyjä tulolajia toisiin nähden. Minkä takia pääomatuloja suositaan suhteessa ansiotuloihin ja eläketuloihin. Ja tämä on se keskeinen vaatimus, jos me haluamme, niin leikataan veroetuuksista, joita me annamme nimenomaan pääomatuloille eri muodoissaan. Ja siltä kautta laajennetaan veropohjaa. Täältä meillä on mahdollisuuksia ottaa sieltä, missä on, eikä köyhimmiltä ihmisiltä, joilla ei ole. Tämä on se keskeinen linjaero. Ja siitä me jäämme nyt pois. On joku sanonut niin, että jos tämä Orpon hallitus muodostetaan tuolta pohjalta näiltä ohjelmallisilta tavoitteilta, mitkä porvaripuolueet vaalien alla sanoivat, meille saattaa tulla vielä hyvin ikävä Ahon hallitusta ja Sipilän hallitusta. Tämä on niin vakava paikka Suomelle tällä hetkellä ja ollaan tosi hankalassa tilanteessa. Ja siinä suhteessa kyllä me sosiaalidemokraatit olemme valmiit sitten oppositiosta käsin arvostelemaan tätä hallitusratkaisua ja niitä poliittisia tuloksia. Me emme vielä sitä sano muuta kuin tässä ohjelmallisessa muodossa, mutta kyllä minä pelkään, että tulee erittäin vaikea 4-vuotiskausi eduskunnassa. Hyvät ystävät, sitten vähän parempia uutisia, myöskin tästä kotimaan politiikasta. Ensinnäkin se seikka, että sosiaalidemokraattinen puoluehan
on valitsemassa uutta puheenjohtajaa. Ja kyllä me voimme tikkurilaiset olla tosi ylpeitä, ja tämä työväenyhdistys, joka tämän tilaisuuden on järjestänyt, että Antti Lindtman on asettunut ehdokkaaksi, ja minä uskallan melkein sanoa, että hän nauttii hyvin, hyvin laajaa tukea puolueen piirissä. Hyvä, että on muitakin ehdokkaita. Tämä puolue ei ole sidoksi yksiin henkilöihin, mutta Antilla on hienot mahdollisuudet, ja meidän työväenyhdistyksemme on jo häntä vahvasti ollut tukemassa tähän. Ja se on hieno asia, jos hänestä saadaan puoluepuheenjohtaja, ja hän näitä seuraavia vappupuheita täällä varmasti myöskin teille sitten on pitämässä. Toinen hyvä uutinen, joka on hyvä käydä läpi, on tämä meidän oman kaupunkimme Vantaan tilanne. Iida vähän lupaili, että joku sana puhutaan Vantaasta ja puhutaan joku sana Vantaasta. Meilläkin on tapahtumassa johdossa muutos. Tämän talon emäntä, pääemäntä Rippa Viljanen, on jättämässä, siirtymässä eläkkeelle, ja me ollaan uuden kaupunginjohtajan valinnan edessä. Hieno kausi Ritvalla on ollut tätä kaupunkia johtaa. Olemme taittaneet se velkakuorma, mikä meillä Vantaalla oli, ja olemme taloudellisesti tämän valtakunnan yksi johtavimpia kuntia, kaupunkeja. Tämä on voimakkaasti kasvava kaupunki, ja me kannamme myöskin huolta kokonaisuudesta aidolla tavalla. Olemme edellyttäneet kyllä sitä, että kun meillä on paljon maahanmuuttajaväestöä täällä Vantaalla, myöskin Helsingissä, Espoossa, mutta täällä pääkaupunkiseudulla, valtion osuuksissa täytyisi huomioida paremmin se, että täällä on haavoittuvaa väestöryhmää ja sillä on omia kustannusvaikutuksia meidän koulutuksen puolella ja muissakin menoissa. Ja tämä täytyisi tulla vastaan, ja kyllä me vantaalaiset kansanedustajat takulla puhumme tästä ja pidämme niin pitkään kuin mahdollista tästä puolesta huolta. Isoja investointeja tähän kaupungin on tehty, rakennettu uusia kaupunginosia, ja kun kaupunki kasvaa, me joudumme myöskin tätä perusinfraa tänne rakentamaan. Ja yksi iso hanke, joka tässä kaupungissa on meillä vastassa, saamme olla ylpeitä siitä, että me olemme lähteneet sitä pohtimaan, on tämä niin sanottu ratikkaratkaisu. Raideliikenteen piirissä meillä on kaikki isoimmat kaupungin osat täällä Vantaalla, niin kuin pitääkin runkoliikenne hoitaa nykyaikana raiteen varassa. Ainoastaan itäisin Vantaa Hakunan alue ei ole sen piirissä. Ja mitä järkevintä on yhdistää Vantaan selkärangaksi tämä ratikka, joka lähtee sieltä Mellunmäestä, tulee Länsimäen Hakunilan kautta sitten tänne Tikkurilaan ja menee Aviapolikseen ja aikanaan jatkaa siitä vielä Länsi-Vantaalle. Eli siitä tulee kaupungin selkäranka. No monet sanoo, ei meillä ole nykyisessä Vantaan tilanteessa varaa tehdä tämän näin kalliita suuria investointeja. Niin. Luotetaan bussiin, sanotaan. Niin. Minä vaan haluan muistuttaa sitä, mitä hevosmiehet sanoivat aikoinaan 1862, kun rakennettiin ensimmäistä rautatietä Helsingistä Riihimäelle ja Hämeenlinnaan. Että eihän meillä nyt ole varaa tällaisiin investointeihin. Ei missään tapauksessa 1860. Tähänkin saakka on hevosilla hoidettu kuljetukset. Niin miksei sitä hoideta jatkossakin? Jos ne investoinnit jääneet tekemättä niin, eikä jatka eteenpäin, että kaikki ymmärrätte, mistä on kysymys. Tässä on kyse tulevaisuusinvestoinnista. Tulevaisuusinvestoinnista. Ja tässä suhteessa uskallan sanoa teille kaikille. Vantaan kaupungissa ei tulla ratikkaratkaisun vuoksi heikentämään kenenkään elintasoa. Se ei ole vanhustenhoivasta poissa, se ei ole koulutuksesta poissa, se ei ole nykyisistä menoista poissa. Ratikka rakennetaan kokonaisuudessaan velkavaralla. Niin. Kuka sen silloin maksaa? Tulevat sukupolvet. Niin. Ne saavat sen maksaakin, koska he tulevat sitä käyttämään enemmän kuin tämä porukka täällä. Se on tulevaisuusinvestointi, ja hyvä on, että he maksavat aikanaan tulevaisuudessa sen raideliikenteen pohjan, minkä ratikka täällä tarjoaa. Siinä mielessä se ei ole poissa tämän päivän elintasosta ja hyvinvoinnista, vaan se luo kasvun edellytyksiä tähän kaupunkiin ja on loistava ratkaisu pitkässä juoksussa. Myöskin tälle kaupungin osalle erittäin iso asia. Hyvät kuulijat, puheen näköjään jatkuu, kun aurinkokin tässä paistaa, niin uskallan ottaa vielä yhden teeman. Ja se liittyy osittain tähän meidän hallitusratkaisuun, osittain tähän ilmapiiriin, missä suomalaista yhteiskuntaa tällä hetkellä rakennetaan. Olin täydellisen häkeltynyt. Olin täydellisen häkeltynyt, kun vaalien alla valtiovarainministeriö teki tämän leikkauslistauksensa meille kaikille. Te näitte sen itsekin, sitä kuulitte lehdistössä. Ja aivan putosin polvilleni, niin kun siellä ehdotettiin eläkkeiden indeksileikkausta. Eli eläkkeiden leikkaamista.
tuntui aivan häkellyttävältä, että mitäs tekemistä sillä on valtiotalouden alijäämien kanssa, että meidän vanhuuseläkettämme lähdettäisiin heikentämään, koska eihän niitä makseta valtion budjetista. Nehän maksetaan sieltä eläkerahastoista, jossa on 250 miljardia euroa rahoja kerätty 25 vuoden aikana. Ja niiden koroista pystytään, ne 8 miljardia kasvaa vuosittain, pystyttäisiin maksamaan hyvinkin eläkkeiden kohennus, ei leikkaus. Leikkaus tarkoittaa sitä, että meillä ostovoima heikkenee, eläkeläisten elintaso heikkenee, kaikilla tasolla vaikeudetaan valtion taloutta, kun toimeentulotukiin täytyy sijoittaa enemmän. Ja tässä suhteessa myöskin verotulot vähenevät. Eli tässä suhteessa tämä tuntuu aivan häkellyttävältä. Mutta se, että tällainen ehdotus voidaan ylipäätään tehdä, johtuu siitä, että iäkkäitä ihmisiä tässä maassa aliarvioidaan. Itse olen, niin kuin totesin, eduskunnan ikäpuhemies, jolloin pystyn puhumaan tästä ihan omakohtaisesti. Suomessa on tällä hetkellä ikäsyrjintä. Me koemme aitoa ikäsyrjintää. Se johtuu siitä, että meitä kutsutaan passiiviväestöksi. Me olemme taakka yhteiskunnalle. Me olemme kuulemma huoltosuhde heikkenee, kun yli 65-vuotiaiden määrä kasvaa. Meidät rinnastetaan alle 15-vuotiaisiin lapsiin. Eihän näin ole asia. Yli 65-vuotiaat ihmiset maksavat 5 miljardia euroa veroja Suomessa. Ei me ole vain kuluttamassa täällä, sekin tehdään, kulutetaan. Meillä on yli 100 000 yli 65-vuotiaista ihmistä, jotka on työelämässä koko päivätoimisesti mukana. Toinen 100 000 on osa-aikatyössä ja kolmas vielä 100 000 päälle ovat halukkaita olemaan työelämässä mukana. Iso haaste on käyttää hyväksi sitä voimavaraa, joka meillä on yli 65-vuotias ihmisissä, ja heidän työllisyysastetta voidaan kohentaa, jos he haluavat olla työelämässä mukana. Nyt me koemme aivovuotoa eläkkeelle. Nostan tämän sen takia niin voimakkaasti tässä esille, että niin vähän me puhumme iäkkäistä ihmisistä, eläkkeensaajista, siitä voimavarasta, mikä heissä on. Ja tästä suuresta saavutuksesta keskimäärin elinikä on noussut 25 vuotta toisen maailmansodan jälkeen. Tämä hyvinvointiyhteiskunta on näyttänyt voimansa tässä suhteessa, ja sitä meidän on syytä puolustaa. Pelkään, että seuraava 4 vuotta voi olla kyllä ihan toisenlaisen politiikan aikaa, mutta me tsemppaamme vielä. Kiitos ja hyvää vappua kaikille. Kiitos paljon, Kimmo. Ihan lopuksi mä haluan vielä kertoa ja muistuttaa, että Erkki Tuomiojan hetki sitten täällä osittain luettu puhe löytyy kokonaan viimeistään huomenna Tikkurilan työväenyhdistyksen nettisivuilta. Ja toisekseen meillä on tosi paljon kaikkea erilaista uutta tapahtumaa nyt. 13.5. on Viirun syntymäpäivät Silkkisalissa, johon me tarjotaan ihan ilmaiseksi osallistujille liput. Ja sinne voi ilmoittautua, ja siitä tulee myös nyt sitten vielä lisää mainoksia. Tixiband soittaa vielä viimeisellä kappaleena Työväenmarssin, ja siinä on meidän tilaisuus tältä vuodelta. Kiitos kaikille, ihanaa, että tulitte, ja ihanaa vappua ja kevään jatkoa. Kiitos.
ainut kuvaaja. Joo. Thank you.